Mä oon tutkinut yhtä aihetta, en nyt sitä aihetta vielä kerro, mutta haluan kertoa yhden esimerkin, joka liittyy tähän aiheeseen. Mä muistin tämän esimerkin vuosien takaa ja kaivoin sen. Ja haluan lukea sinulle, joka kamppailet tänään jonkun ihmisen kanssa, jonka kanssa on ehkä ongelmia ja ei paina mene nappiin, niin tämä on semmoinen mielenkiintoinen esimerkki. Kerrotaan, että oli Miniä, joka vihasi Anoppiaan syvästi. Kaikki mitä Anoppi teki ärsytti häntä, sanat, katseet ja tavat. Minian sydän täyttyi katkeruudesta ja hän toivoi mielessään, ettei Anoppia enää olisi. Eräänä päivänä Minia meni viisaan miehen luokse ja sanoi, en jaksa enää elää tuon naisen kanssa. Anna minulle jotain, millä pääsen hänestä pikaisesti eroon. Viisas mies kuunteli häntä rauhassa ja antoi hänelle pienen pussin jauhetta ja sanoi, tämä ei ole tavallinen myrkky. Laita pieni ripaus tätä Anoppisi teehen joka aamu kuukauden ajan, mutta muista tämä, jotta aine vaikuttaisi oikein, sinun täytyy olla joka kerta lempeä, ystävällinen ja kunnioittava. Älä anna vihaan näkyä, sillä muuten vaikutus kääntyy sinua itseäsi vastaan. Minia alkoi toimia ohjeen mukaan. Hän hymyili Anopille, puhui kauniisti, auttoi kotitöissä ja oli kärsivällinen. Aluksi vain siksi, että lääke tepsisi. Muutamien päivien ja viikkojen kuluessa tapahtui jotain odottamatonta. Minia huomasi, että Anoppi ei ollutkaan niin julma kuin hän oli kuvitellut. Anoppi alkoi vastata lempeyteen lempeydellä. Heidän välilleen alkoi syntyä lämmin ja aito suhde. Kuukauden kuluttua Minia kauhistui. Hän ryntäsi takaisin tuon viisaan miehen luo ja huusi. Olen tehnyt hirvittävän virheen. En voi antaa Anoppini kuolla. Minä rakastan häntä. Anna minulle vastalääke. Viisas mies hymyili ja vastasi. Älä pelkää. Se mitä annoin sinulle ei ollut myrkkyä. Ainoa asia, joka kuoli, oli sinun vihasi. Lääke oli sinun omassa sydämessäsi. Tämä oli tämmöinen, joka on mua puhutella ja se liittyy yhteen teemaan, mutta ei nyt siitä puhu. Mutta mulla on semmoinen aihealue tähän sunnuntai-kokoukseen semmoisella otsikolla kuin oletko Jeesuksen asiakas vai Jeesuksen seuraaja? Ja tämän puheen tarkoitus olisi lyhyesti käydä läpi, että mistä tunnistaa Jeesuksen asiakkaan ja mistä tunnistaa Jeesuksen seuraajan. Luukkaan evankeliumissa luvussa 6, jakeessa 46 eteenpäin sanotaan tällä tavalla. Miksi te huudatte minulle, Herra, Herra, ettekä tee mitä sanon? Jokainen, joka tulee minun tyköni ja kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, minä osoitan teille, kenen kaltainen hän on. Hän on miehen kaltainen, joka huonetta rakentaessaan kaivoi syvään, laski perustuksen kalliolle. Kun sitten tulva tuli, syöksähti virta sitä huonetta vastaan, mutta se ei voinut sitä horjuttaa, sillä se oli hyvästi rakennettu. Mutta joka kuulee eikä tee, se on miehen kaltainen, joka perustusta panematta rakensi huoneensa maan pinnalle. Ja virta syöksähti sitä vastaan, ja heti se sortui, ja sen huoneen kukistuminen oli suuri. Jotenkin aihealueita tähän Jeesuksen asiakas vai seuraaja liittyen. Kun me puhutaan usein seurakuntaelämän keskellä hengellisestä elämästä, niin hengellinen elämä on sitä elämää, joka on syntynyt ihmisen ja Jumalan välille sen perusteella, että ihminen on saanut kokea syntien anteeksiannon. Hän on tullut jossain elämäntilanteessa parannukseen ja tunnustanut syntinsä ja uskonut evankeliumia. Tätä nimitetään myöskin toiselta nimeltään uskoon tulemiseksi tai uudesti syntymäksi. Ja itse asiassa Raamattu kuvaa vielä tätä tapahtumasarjaa semmoisella tapahtumalla kuin valtakunnan vaihtamisella. Silloin kun me ei tunnettu Kristusta, niin me elettiin semmoisessa valtakunnassa, jota Raamattu kuvastaa pimeyden valtakunnaksi. Ja siellä valtakunnassa, jossa pimeys hallitsi, niin siellä sielun vihollinen oli kahlinut ihmisiä tekemään omaa tahtoansa. Mutta eräänä päivänä, kun tämä uudesti syntyminen tapahtui, niin Kolossalaiskirjeen luku 1 sanoo, että meidät siirrettiin täältä pimeyden valtakunnasta Jumalan rakkaan pojan Jeesuksen valtakunnan puolelle. Eli tapahtui siis valtakunnan vaihto. Ja mä uskon, että suuri osa tänään meistä, jotka täällä ollaan, niin me kannetaan lompsassa Kela-korttia ja se kertoo siitä, että me ollaan suomalaisia ihmisiä. Eikö totta, että suomalaisuus on jotain sellaista, että mennään me mihin tahansa päin maailmaa sitten hyvänsä,
niin siellä me ollaan suomalaisia, siellä suomalaisuus on määrätyllä tavalla kiinteä osa sinua ja minua. Se voi olla meille niin arkinen asia, että se ei kosketa meitä, mutta auta armias, jos meet vaikka Espanjaan tai Amerikkaan ja yhtäkkiä siellä jossakin alkaa kuulumaan suomalaista puhetta, tai yhtäkkiä alkaa kuulumaan Suomen maamme laulu, niin välittömästi täällä sisäisessä maailmassa väräjää jotain, ja se kertoo siitä, että mä edustan tätä maata, josta tämä laulu kertoo. Jotain samaa on myöskin tässä hengellisyydessä, kun me olemme Jeesuksen seuraajia. Jos sä oot tänään siirtynyt tämän valtakunnan puolelle, jossa Jeesus hallitsee, niin sä edustat tätä valtakuntaa ihan kaikkialla. Hengellisyys ei ole semmoinen asia, että kun tullaan sisälle jonnekin, niin se otetaan niin kuin hattu pois päästä ja pistetään hattu ylle. Ei vaan sä edustat tätä valtakuntaa siellä arjessa, missä sä elämääsi elät todeksi. Ja itse asiassa tämä uskoon tulo ja tänne valtakuntaan tuleminen on sitä, että sä siirsit itsesi tai sä siirryit Jeesuksen kuningaskunnan ja Jeesuksen kuninkaan alaiseksi. Ja sä haluat tänään elämäsi alistaa tämän kuninkuuden hallintavallan alle. Meillähän joskus tämä uskoon tulo voi olla yksinkertaisuudessaan sellainen ajatus, että tänään mä tulen uskoon, 50 vuoden päästä siirryn ajasta iankaikkisuuteen ja meille uskoon tulo muodostuu uskoon tuloksi ja taivaaseen pääsemiseksi. Ja totta kai nämä on hengellisen elämän aivan ytimessä. Mutta Kalevi Lehtistä kerran mietitytti tämä kysymys, että kun hän tuli nuorena poikana uskoon, niin mitäs tämän uskoon tulon jälkeen? Onko se sitä, että mä olen kiikkutuolissa, kiikuskelen vuosikymmenestä toiseen ja odotan Jeesuksen toista tulemusta? Eräänä päivänä hän luki toisen korintolaiskirjeen luvun 5, jakeet 14-15, jotka pysäytti hänet. Ja siellä sanotaan tällä tavalla, sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylösnoussut. Hän ymmärsi jotain. Nyt se elämä, jonka Jeesus oli hänelle antanut, on elämää, jonka hänen pitäisi elää Jeesukselle satalasissa. Mistä erottaa asiakkaan ja seuraajan? Asiakas on aina tarvekeskeinen. Jos sulla on joku sairaus, niin sähän menet asiakkaana lääkärille kertomaan niistä asioista ja odotat, että lääkäri auttaa. Ja sitten kun se ongelma poistuu, niin vai lääkäri, ei sua tarvita enää. Kuinka usein meillä on sillä tavalla, että Jeesuksesta tulee meidän ikään kuin se palvelun tarjoaja. Kun meillä on elämässä ongelmia, niin me kiiruhdetaan Jeesuksen luokse, me rukoillaan, saadaan ehkä Jeesukselta apu. Ja sitten kun elämän ongelmat tasapainottuu, niin me sanotaan vai Jeesukselle. Kunnes tulee taas seuraava ongelma elämään ja me taas riennämme Jeesukselle. Millainen ihminen on seuraaja? Seuraaja on semmoinen, että se joka päivä tietoisesti omalla tahtovalinnallaan haluaa koko elämänsä ojentaa Jeesuksen seuraamiseen. Mistä tietää, että ihminen on pelikanssifani? Sillä tavalla, että hänellä on pelikanssin paita päällä, hänellä voi olla vaikka minkälaista huivia, aina kun ottelut, aina ollaan paikalla. Kaikkialla, mitä pelikans tekee, niin se kiinnostaa tätä ihmistä. Samalla tavalla pitäisi olla Jeesuksen seuraajien kanssa. Meitä pitäisi kiinnostaa, mitä Jeesukselle kuuluu, millä tavalla mä voisin elää ainutkertaisen elämäni Jeesuksen kunniaksi. Ja tässä Paavali sanoo sen. Jos sä oot tullut uskoon, sä olet kuollut. Ja nyt kun sä oot kuollut, niin se uusi elämä, minkä Jeesus sinulle lahjoittaa, se pitäisi elää Jeesuksen kunniaksi. Ja mitä tämä kuolema yksinkertaisesti on? Se on sitä, että me ei enää elettäisi tätä elämää omien mieltymyksien ja omien halujen mukaan. Ei siis sillä tavalla, että mikä minusta tuntuu hyvältä ja oikealta, vaan että minun elämäni olisi alisteinen Kristukselle. Se, mitä hänen sanansa velvoittaa, se pitäisi olla meidän elämämme ohjenuora ja me toimisimme sen mukaan. Usein se on vastavirtaan kulkemista. Joskus se voi olla jopa vastavirtaan kulkemista kulttuurin sisällä olevien asioiden kanssa. Muistaakseni aikanaan
Åke Söderlund lähti lähetystyöhön Keniaan. Ja siellä oli semmoinen kulttuurillinen toimintatapa, että kun vanhukset tuli muistaakseni 70 tai 80 vuoden ikää, vanhukset vietiin keskelle viidakkoa ja ne jätettiin sinne kuolemaan. Ja se oli uskovienkin keskuudessa ihan normaali tapa, koska se kulttuuri vaikutti heihin niin syvästi. Ja Åke joutui sitten ottamaan Raamatun ja näyttämään Timoteuskirjeessä, jossa sanotaan, että joka ei pidä perhekunnasta huolta, hän on uskotontakin pahempi. Mutta kiitos Jumalalle, siellä oli ihmisiä ja ennen kaikkea Jeesuksen seuraajia, jotka ymmärsi, että hei, elämä pitää ojentaa näissäkin asioissa sen mukaan, miten Jumalan sana asioita viitoittaa. Paavali puhuu itselle kuolemisesta kuoleman kautta, mutta Jeesus puhuu tästä samasta asiasta, mutta hän käytti pikkasen erilaista terminologiaa. Hän sanoo Matteuksen evankeliumin luvussa 16, jakeessa 24. Silloin Jeesus sanoi opetuslapsilleen, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon? Tai mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Eli Jeesuksen seuraamisessa on kyse jokapäiväisestä valinnasta. Se ei riitä, että me tultiin 15 vuotta sitten uskoon, vaan se 15 vuodenkin jälkeen me ollaan jouduttu monta kertaa elämässä tekemään valintoja, että me halutaan näillä valinnoilla päättää edelleen seurata omassa elämässään Jeesusta. Jeesus ja Jeesuksen tie ei ole semmoinen niin kuin automaatio, semmoinen liukuhihna, että kun sä hyppäät liukuhihnalle, niin okei, taivasti aukeaa ja ei tarvitse tehdä itse yhtään mitään. Samalla tavalla kun me eletään Suomessa, niin meitä velvoittaa määrätynlaiset jutut. Samalla tavalla Jumalan valtakunnan sisällä elämisessä meitä velvoittaa määrätynlaiset periaatteet. Kun me ajatellaan tätä ristin kantamista, josta Jeesus puhui, niin muutamia sellaisia huomioita, mitä risti ei ole. Risti ei ole sairaus. Risti ei ole edes hankala puoliso. Risti ei ole huono palkka. Risti ei ole hankala työtoveri. Risti ei ole köyhyys. Risti ei ole suru. Se ei ole pettymys. Se ei ole edes sinun ja minun hankala luonne. Risti ei toisin sanoen ole sellaista vastoinkäymisiä, jotka liittyy normaaliin ihmisen elämään. Sillä Jeesus sanoo, että ristin kantaminen on vapaaehtoista. Eihän meistä nyt kukaan ole sairausta ottanut vapaaehtoisesti. Kun sairaus tulee, niin sairaus tulee. Jos elämässä on muita ongelmia, niin ei niitä saada pois, että mä laitan pois ne. Mutta ristin kantaminen, se on vapaaehtoista. Ja mun mielestä ristin kantaminen on hyvin käytännöllistä, joka liittyy hyvin pitkälle sinun ja minun tahtomaailmaan. Paavalihan puhuu Efesolaiskirjeen luvussa 4 siitä, että kun tämä uusi elämä on nyt syntynyt meihin, niin minkälaista sen elämän pitäisi olla ja millä tavalla sitä elämää kannattaa harjoittaa. Paavali sanoi Efesolaiskirjeen luvussa 4, jakeessa 22 tällä tavalla. Teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne hengeltä ja pukea päällenne uusi ihminen, joka Jumalan mukaan on luotu totuuden, vanhurskauteen ja pyhyyteen. Eli Paavalille hengellinen elämä oli jotain sellaista, joka heijastui arjessa käytännöllisissä elämävalinnoissa. Paavali jatkaa tässä jakeessa 25. Pankaa sen tähden pois valhe ja puhukaa totta. Kukin lähimmäistenne kanssa, sillä te olette toinen toistenne jäseniä. Ja sitten hän sanoo, mitä se hengellisyys, ristin kantaminen käytännössä on. Hän sanoo, että vihastukaa. Mutta sitten hän sanoo, mutta älkää tehkö syntiä. Siis vihastuminen, täysin normaali tunne. Sua kohtaan, kun tehdään vääryyksiä, niin se on ihan normaalia, että sä vihastut. Mutta kaikista ratkaisevinta on, että kuinka sinä sen vihastumisen jälkeen toimit. Lähetkö sä kostamaan vai sen vihastumisen tunteen jälkeen sä heität se asia Herralle ja sanot, että Herra, hoida sinä.
Jos sä lähdet ojentautumaan vihaan mukaan, niin sä avaat vähän niin kuin perkeleelle ovea elämään, että tervetuloa vaan tänne ja anna lisää oikein sellaista vihastumista ja lähtee liikkeelle koston kierre. Ja Paavali jatkaa, joka on varastanut, älkö enää varastako, vaan tehkö enemmän työtä ja toimittakoon käsillä sitä, mikä hyvää on, että hänellä olisi mitä antaa tarvitsevalle. Mikään sopimaton puhe älköön suustanne lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavasti ja tarpeellista ja mieluista niille, jotka sen kuulevat. Paavali sanoo sopimattomasta puheesta. Alkuteksti sanoo sanan sarpos, joka tarkoittaa alkuaan jotain mätää, pilaantunutta, lahoavaa ja käyttökelpoista. Semmoista ei saisi tulla meidän uskotien suusta. Ei rivoutta, ei tyhjiä loruja. Ja sitten Paavali vetää yhtäläisyysmerkki, jos niin näitä tehdään, niin se saattaa Jumalan pyhän hengen murheelliseksi, joka on annettu teille sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Eikö Paavali tuo aika niin kuin helpolla tavalla siis siinä, että aika mustavalkoisesti tämän. Joko elät tällä tavalla, elät vihan mukaan, tai tällä tavalla kannat ristiä ja kiellät itsesi ja ojentaudut sen mukaan, mitä Jumalan sana sinulle näissä sanoissa vietoittaa. Eikö hengellinen elämä arjessa juuri sitä, että mä elän Raamatun sanan mukaan? Kun teen töitä, maksan veroja, niin kuin Raamattu opettaa. Kun minua ja perhettäni vastaan loukataan, annan anteeksi, koska Raamattu opettaa. Ja täytyy sanoa, että eihän se ole helppoa, mutta se on välttämätöntä, että voisin itse kasvaa hengellisesti. Ajatelkaa tilannetta, kun eräs ystävä oli tuolla Savonmaalla työssä. Ja hän sai huumeiden käyttäjien keskuudessa nähdä, kun ihmisiä tuli uskoon. Ja sitten hän käräytti yhden paikallisen huumekuririn siellä. Ja siitä seurauksena tämä huumekuriiri sitten jossain vaiheessa alkoi kostamaan. Ja tämä pastori meni eräänä aamuna avaamaan postilaatikon. Ja siellä postilaatikossa oli pommi. Hän oli onneksi räjähdysaine tekniikka ja hän pystyi purkamaan sen. Mutta jos hänen lapsensa olisi noussut, todennäköisesti lapsi olisi kuollut. No, ei mennyt aikaakaan tästä eteenpäin. Tämä sama henkilö jatkoi vainoamista. Tuonne seurakunnan keskelle tuli suruadresseja, missä oli hänen vaimonsa, hänen lapsensa kuolinpäivä. Ja he eli tämmöisessä jännitteessä. Kunnes yhtenä jouluaattona heidän kotinsa ovelle ovikelloa pimputetaan ja oven takana seisoo mies. Ja hän kertoo, että minä olen se, joka on laittanut pommiteen postilaatikkoon. Minä olen se, joka on lähettänyt niitä suruadresseja seurakuntaan. Voitko antaa anteeksi? No, tämä pastori sanoi, että tervetuloa sisälle ja tuona jouluna otettiin toiset aterimet ja lautassarjat esille ja tuo mies sai viettää joulua siellä. Mun mielestä tämä on inhimillisesti, jos ajattelee, en ikinä olisi ottanut jouluskotiin. Mutta miten se oli mahdollista? Uskon, että se oli ihmiselle mahdotonta, mutta Jumalalle mahdollista. Roomalaiskirja 5.5 sanoo, siinä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämille pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. On kyse valinnasta. Otanko asiat omiin käsiin vai otanko ristin ja vuodetaan asiat Herran käsiin. Ajatelkaa Matteuksen luku 6 ja 14-15 sanoo aika vakavat sanat. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi ihmisille, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksia. Tämä on aivan selkeä, mitä Jeesus tällä tarkoittaa. Kun meitä loukataan, niin me annamme anteeksi. Ja joskus se voi olla viikkojen, jopa vuosien prosessi. Mutta omalla tahtomaailmallani kannan kerta toisensa jälkeen asia Herran eteen ja sanon, Herra, ota sinä ja kanna tämä asia. Mulla aikana, sanotaan, että ehkä 13-14 vuotta sitten tapahtui määrätty juttu. Ja siinä oli semmoinen loukkaantuminen kävi. Mutta päätin silloin, että alan rukoilla että henkilön puolesta. Ja meni jonkun aikaa ja koin semmoisen läpimurron siinä asiassa. Ja se tapahtui tuolla Keski-Suomessa ollessa. Siinä sitten, kun se asia saatiin niin läpimurtoon, niin se unohtui. Mutta ehkä puolitoista sitten kävi sillä tavalla, että oltiin tässä kokouksessa ja mentiin Annen kanssa ovesta pihalle.
Ja yhtäkkiä se henkilö oli tuolla tien toisella puolella vuoronsa kanssa. Ja yhtäkkiä muistan, että semmoinen tunteiden vuoristorata tuli sisäisessä maailmassa. Ja olkoon sitten vaikka Matti nimeltään, niin mä huusin sille, että hei Matti. Ja Matti pysähtyi ja mentiin Annen kanssa, Matti ja hänen vaimonsa kanssa siihen keskustelemaan. Ja keskusteltiin niitä näitä ja kyseltiin vähän kuulumisia. Ja muistan, että sen tapaamisen jälkeen, kun me poistuttiin, niin sanoin Annelle, että on se valtava hieno, kun saa elää anteeksiannossa ihmisten kanssa. Vaikka se tunteiden vuoristorata puski päälle ja ajattelin, että en missään tapauksessa huuda Matille mitään. Mutta sain kohdattua ja koin, että olen Matin kanssa edelleen veljiä Herrassa ja hyvät välit. Mutta tässä tämmöisen käytännön kokemuksen kautta sitä jälleen koeteltiin, että pystynkö elää anteeksiannossa kaiken keskellä. Voin sanoa omasta kokemuksesta, ei se aina ole helppoa. Mutta se on tie siunaukseen, jos haluat elää sydän puhtaana lähellä Herraa. No mitä ristin kantaminen sitten on? Opetuslapsillehan ristin kantaminen, se oli hyvin arkinen tämmöinen arkipäiväinen teloitusväline. He oli nähnyt monien ihmisten joutuvan ristiinnaulittavaksi. He oli jopa nähneet oikeussalien ulkopuolella pystytettyjä ristejä. Että kun ihminen tulee oikeudesta, hän ottaa ristinsä, kantaa ristinsä ja hänet ristiinnaulitaan tuolle puulle. No ensimmäinen asia, mitä opetuslapset ymmärsivät, kun Jeesus puhui ristin kantajasta, oli se, että ihminen, joka kantaa ristiä, on jättänyt hyvästit vallitsevalle elinympäristölle ja lähtenyt kulkemaan kohti toista päämäärää. Jokainen ihminen, joka näki ristin kantajan, ymmärsi, että tuo henkilö ei palaa enää koskaan. Eikö meille käynyt just tällä tavalla, että kun me tultiin uskoon, niin me jouduttiin jättää ne sen aikaiset elämäntavat, jotka oli synnillisiä, jotka oli ristiriidassa Jumalan sanan kanssa. Ja se maksoi ehkä meille jopa ihmissuhteita. Kyllä mä muistan omassa elämässään 2009 vuonna, kun tuli uskoon, niin kyllä mun piti jättää se entinen elinympäristö. Ne ystävät, joiden kanssa olin viettänyt iltaa, nauttinut alkomahoolia ja jakanut elämää, mä tiesin, että en mä voi jäädä niiden kanssa pyörimään kapakkaan ja siihen elämän rytmiin. Vaan on pakko ottaa askel ja vetää sillat poikki, että mä pysyn tällä tiellä. Muistan, että joitakin aikoja uskoon tulon jälkeen eräs veli laittoi viestiä, että lähdetkö juomaan. Ja siinä koeteltiin ja laitoin hänen, että olen tullut uskoon Jeesukseen. Kiitos Jumalalle, se kaveri ymmärsi ihan ensimmäisellä kerralla se homma, että hän ei enää toista kertaa edes usko. Mutta tätähän on ristin kantaminen, eli jätetään se elinympäristö, mikä on ristiriidassa sen meidän arvomaailman ja sen valtakunnan kanssa, jossa me elämme. Toinen asia, mitä ristinkantaja edusti, hän edusti sitä, että hänet on asetettu nyt toisen vallan alle, eikä hän enää itse määrää omaa elämäänsä. Eikö just Jeesuksen seuraamisessa kyse tästä? En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ja täytyy nyt rehellisyyden nimissä sanoa, että jos huomenaamuna heräät ja jääkaapissa ei ole sinistä maitoa, niin ei sun tarvitse alkaa käymään polvirukouksia ja etsimään ilmestystä tai näkyä, että mistä sä sitä maitoa lähdet ostamaan. Vaan kyllä Jumala antaa ihan liikkumatilaa siinä, että ostaako kaupasta margariinia vai ostaako voileviä, ostaako kinkkua vai ostaako kalkkua. Kyllä Jumala antaa tämmöistä niin liikkumavaraa. Nyt kun me puhutaan elämästä ja elämän ojentautumisesta, niin se pitäisi olla elämää, joka on alisteinen Kristuksen vallan alla. Täällä kenties on tänäänkin joukossa ihmisiä, jotka kerran tulee vielä lähtemään lähetystyöhön. Mutta se tapahtuu ja toteutuu sillä tavalla, että meidän elämä on alisteinen Kristukselle. Ei lähetyskutsu ole joku hatusta keksitty juttu, että hei mä lähden kerran lähetystyöhön. Ei, vaan se on Kristuksen kutsu, jolla me vastaamme tahtomaailmallamme kyllä. Aina maailman ääriin saakka. Uskonnossa, joka ei vaadi tunnustajalta mitään, ei ole myöskään minkään arvoja. En tiedä, kun ajatellaan Jeesuksen seuraamista, niin Jeesus itse asiassa asettaa seuraamisen ehdoksi ristin kantamisen ja itsensä kieltämisen. Oletko sä tänään fanittamassa Jeesusta? Mahtava juttu tuo Jeesus.
vai onko sä valmis kulkemaan Jeesuksen perässä, minne hän tietä viitoittaa. Jalkapalloottelussa on mielettömät määrät faneja, mutta ojentaa heidän elämäänsä sen mukaan, kun se jalkapallo on. Päämäärätietoista harjoittelua, verta, hikeä ja kyyneleitä yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Se ei riitä, että sä oot tänään Jeesuksen asiakas ja joskus ehkä rukoilet, etsit Herraa silloin, kun elämässä on. Jeesus kutsuu sua todelliseen seuraamiseen. Antaa menneisyys Jeesukselle, luovuttaa nykyhetki Jeesukselle, antaa tulevaisuus Jeesukselle, antaa puolisoasiat Jeesukselle. Antaa kaikki hänelle ja sanoo, Jeesus, tapahtukoon sun tahtosi. Helpommin sanottu kuin tehty. Me mielellään sanotaan, että aamen, se on just tällä tavalla. Mutta alkaa, kun me mennään tuonne arjen keskelle, me tehdään valinnat niin helposti sen oman mieltymyksen. Eräs veli tuli aikanaan uskoon 16-vuotiaana. Hän meni kotiinsa ja kertoi isälle ja äitille, että nyt on tapahtunut hieno asia, että mä oon tullut uskoon Jeesukseen. Hänen äitinsä oli ihan mielissään siitä ja hyvinään. Mutta hänen isänsä sanoi, että nämä Jeesus-jutut loppuu tässä talossa. Sulla on 2 viikkoa aikaa, ja jos et kiellä Jeesusta, niin sä lennät kotoa pihalla. Ja niin 2 viikon jälkeen Vesa-Pekka Lanne jättää kotinsa ja isä heittää sukkapaketin perään. Tänä päivänä Vesa on vielä Jeesuksen omaa, mutta 16-vuotiaana hänestä tuli ristinkantaja ja hän päätti pitäytyä siinä, mitä kirjoitettiin. Kuinka monille ihmisille esimerkiksi kastekysymys on ollut semmoinen? Mulla on eräs veli tuolla Saarijärvellä, hän oli seurakunnan nuorisotyön tekijä, mutta hän tuli 80-luvulla uskoon Niilon Ylivarjon kokouksessa. Sen seurauksena hänen sydämessään syttyi, että nyt pitäisi ottaa kaste, ja niin hän tuli kasteelle ja maksoi työpaikalla tuosta ratkaisusta. Muista, että uskoon tulon jälkeen ei ole kyse enää sinusta ja minusta, vaan on kyse Jeesuksesta. Ristin kantaminen kuvaa sitä, että me ei enää hallita itse itseämme, vaan meitä hallitsee Herra Jeesus. Me ei enää sanota, että minä teen sitä tai tuota, vaan me sanotaan, että me tehdään sitä, tätä tai tuota, jos tehdään. Meidän kenenkään ei pitäisi elää tätä uutta elämää fiiliksellä. Kuinka usein, kun on vaikka hengellinen kokous, pitäisi seurakuntaa lähteä, niin fiilis on aika lailla alavireinen. Ei kiinnosta yhtään. Pitäisi lukea Raamattua, ei kiinnosta yhtään. Pitäisi rukoilla, ei kiinnosta yhtään. Ajatelkaa ihmistä, joka opiskelee vaikka lääkäriksi. Kuinka monta kertaa hänelle tulee tunne, ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Hänellä on selkeä päämäärä saavuttaa elämässä. Meillä on päämäärä iankaikkinen elämä Jumalan paikassa. Päämääränä kasvaa Kristuksen kaltaisuuteen. Ajattele, joissakin maissa, kun otat tuo Raamatun, mikä meillä on ihan arkipäivää, niin sä maksat päälle siitä. Ja meillä pölyttyy kymmeniä raamattuja hyllyssä. Aina kun tulee uusi versio, pitää saada, mutta yhtä vähän sitä luetaan kuin aina. Ristin kantaja joutuu kokemaan suurta häpeää ja häntä tullaan pilkkaamaan ristin tähän. Jeesuksesta sanotaan Hebrealaiskirja 12.2, että hän ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä. Se oli Jeesuksen osa, mutta niin se on jokaisen Jeesuksen seuraajan myös. Meille nauretaan, meitä pilkataan, meitä arvostellaan, mutta se on ristinkantajan osa. Ja kun meitä seurataan maailman keskellä, niin osalle se koituu elämäksi ja toisille aamutukseksi. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä luvussa 2 jakeessa 12 sanotaan, eläkää nuhteettomasti pakanain keskellä, jotta he, vaikka panettelisivat teitä pahantekijöiksi, näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät Jumalaa etsikkopäivänä. Se, miten sä elät tätä hengellistä elämää todeksi, vaikuttaa sun ympäristöön. Muista, että olet sitten työpaikalla tai missä tahansa, siellä sinä edustat Jumalan palkakuntaa. Aikanaan Kolosseumin vihkimisjuhlassa, tämmöinen antiikin-aikainen amfiteatteri,
Siellä järjestettiin eräs ohjelmanumero, joka haluttiin osoittaa tälle amfiteatterin suunnittelijalle. Ja tuossa näytösnumerossa yhtäkkiä amfiteatterin keskelle tuotiin joukko ihmisiä ja joukko nälkäisiä leimoja. Ja tämä suunnittelija yhtäkkiä hoksaa, että nämä ihmiset, jotka on tuolla keskellä, on niitä, jotka seuraa elämässä Kristusta. Hän pohtii aivan hetken aikaa ja yhtäkkiä hän nostaa kätensä pystyyn ja sanoo, että minä olen yksi heistä. Ja niin tuo suunnittelija heitettiin keskelle tuota ihmisjoukkoa ja niin nuo leijonat sitten repi nämä Jeesuksen seuraajat. Hän oli valmis kantamaan ristiä ja kokemaan häpeällisen tuskan, joka liittyy ristin kantamista. Kuinka hankalaa joskus olla tilanteessa, jossa uskottomat ihmiset halveksii pilkkaa Raamattua, puhuu siitä hyvin halveksivasti tai pilkkaa uskovia. Kuinka olisi helppo vetää niin kuin pari askelta taaksepäin ja tehdä itsensä näkymättömäksi. Usein mä sanon, että mä olen yksi heistä. Mä olen yksi heistä, jotka ottaa juuri samalla tavalla Raamattua. Mä uskon tuohon kirjaan, että kun siellä sanotaan tällä tavalla, tämä asia on syntiä, niin se on just sillä tavalla ja sitä ei anneta periksi. Mutta olisi niin paljon helpompaa siinä hetkessä tehdä itsensä näkymättömäksi. Oletteko huomannut, miten tähän sanaan Jeesus liittyy semmoista jännitettä? On helppo puhua Jumalasta, on helppo puhua taivaan iskästä. Mutta sitten kun pitää puhua yhtäkkiä sana Jeesus, se on kuin jauhaa suussa. Siinä onkin siinä mielessä valtava voima. Ihminen, joka kantaa ristiä, hän tulee kokemaan tuskaisan, kituliaan ja hitaan kuoleman. Kristiuskon ydin on siinä, että joku kuolee toisten edestä ja saa annettua toisille elämää. Ristin kuolema on hidas ja äärettömän tuskallinen kuolema. Ja samoin meidän itselle kuoleminen on koko elämän mittainen prosessi. Sanotaan, että se Aatu ja Eeva, se on toisaalta ihan yhtä elossa kuin silloin vuosikymmeniä sitten, jos tätä Aatua ja Eevaa lähdetään ruokkimaan. Mutta mitä vähemmän sille annetaan ikään kuin elinvoimaa, niin sitä hiljaisemmaksi tulee. Ja tämähän oli Johannes Kastean sydämellä oleva asia. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähemmän. Ristin tarkoitus olisi se, että me oltaisiin kuolleita, siis luonnollisen ihmisen pyyteille, himoille ja omille suunnitelmille. Mutta mitä tämä aika suosii? Kaikkea helppoa ja nautinnollista. Jos on vaikeaa, ota ryyppy. Jos puoliso ärsyttää, heitä pihalle ja vaihda toiseen. Mutta ristin kantaja tekee kuitenkin toisin. Tämä aika suosii helppoa elämää. Ja se helppo elämä heijastuu valitettavasti meidän uskovienkin elämään siinä, että me etsitään helppoja, patenttisia pikaratkaisuja. Onko meillä aikaa kysellä Herran edessä? Muistaa, että vaikka aika, missä elämä on hyvin informatiivista, tosi kiireistä, niin Jeesus ei ole vielä 2025 vuonnakaan hypännyt aasinselästä ja miksen selkään. Aika on Jumalasta, mutta kiire on perkeleestä. Täällä on monia teitä, jotka ovat pitkään saanut Herraa seurata ja olla näkemässä Jumalan voimallisia tekoja. Mutta mä uskon edelleen siihen, että Jumala ei ole tässäkään asiassa muuttanut toimintamalleja semmoiseksi kiireelliseksi, nopeatempoiseksi. Vaan edelleen taivas aukeaa sillä, missä Jumalan kanssa viipyy ja odottaa Herraa. Ei Jumala ole muuttunut, mutta me ihmiset ollaan muuttunut. Onko meillä sydäntä, janoa, odottaa Herraa? Jokainen sukupolvi joutuu itse rukoilemaan taivaan auki ja Jumalan ilmestymisen oman sukupolven kesken. Siellä painaa kyllä menneiden sukupolvien esirukoukset, mutta se on jokaisen oman sukupolven aika etsiä Herraa. Löytää se Jumalan ehtymätön pyhän hengen voima, missä ihmiset yhdesti syntyy ylhäältä Jumalan lapsiksi. Asiakas se kavahtaa ristiä, mutta seuraaja ottaa sen ja kantaa, vaikka se joskus on hyvinkin hiertävä ja raskas. Miksi Herra antoi meille ristin? Miksi hän voinut antaa jotain muuta menopeliä? Sen tähden, että ristin tehtävä on tehdä sinut ja minut alisteiseksi Jumalan hengelle, että me ei enää elettäisi niiden omia halujemme mukaan. Tänä päivänä harvoin puhutaan itselle kuolemisesta.
Mutta ehkä juuri sen takia siitä ei puhuta, koska se ei ole niin hirveän suuressa huudossa. Kukaan ei halua kieltää itseään. Harva uskovakaan on valmis kuulemaan itselleen. Mutta Kristus antoi meille esikuvan. Jos Jeesus ei olisi kuollut ristillä, jos hän ei olisi ollut valmis ottamaan ristiä, mitä Jeesukselta olisi jäänyt puuttumaan? Ylösnousemus ja ylösnousemus voima. Paavali sanoi ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 1, jakeessa 18. Sana rististä on hullutusta niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Se ei siis ollut ainoastaan silloin, kun me pelastuimme, vaan se on sitä nytkin. Mä tiedän monia uskoystäviä, jotka on tullut uskoon kirkkaasti, mutta jossain vaiheessa se elämä on mennyt vähän siihen, että ei ollut hirveästi tahtoa elää Jumalan tahdon mukaan. Ja sitten on voivoteltu, että voi että kun ei ole voimaa. Ei ole jaksamista siihen tähän tuohon. Mutta sitten kun on tullut semmoinen siunattu uudistuminen, on tullut semmoinen pysähtyminen, että on yhtäkkiä ymmärretty, että kerta kaikkiaan, että elämässä onkin nuo asiat, mitkä pitäisi laittaa pois. Ja sitten kun on tehty semmoinen vanha-aikainen parannus, on tunnustettu, että tämä asia pitää laittaa pois, niin tuntuu, että taivas on auennut ja ihan uusi Jumalan voima ja semmoinen virvoitus. Ja se nimenomaan liittyy ristin kantamiseen. Siihen kätkeytyy ristin salaisuus. Ristin tehtävä on tyhjentää meidät omasta voimasta, että Jumalan voima voisi asettua meihin. Me kaivataan Pyhän Hengen voimaa, Pyhän Hengen täyteyttä. Usein se on semmoinen humaus ja siitä saadaan voimaa, mutta ristin kantaminen on joka päiväistä valintaa tahdon tehdä Jumalan tahtoa. Ne ei ole toisiansa pois sulkevia, vaan toinen toisiansa täydentäviä. Paavali sanoo Filippiläiskirjeen luvussa 3 jakeessa 8, haluan tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman. Ja sitten sanoo, ja hänen kärsimystensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen samastumalla hänen kuolemaansa, eli samaistua tuohon ristiin. Sinä, joka tänään olet täällä, niin Paavali sanoo meille hyvin ajankohtaiset sanat Roomalaiskirjeen luvussa 12. Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan siis teitä veljet. Koskee myös sisaria. Antakaa ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluiseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailmanmenon mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Mä tuli 2009 vuonna uskoon ja mulla oli semmoinen ajatus, että ei tarvitse tehdä mitään muuta uskoon tulon jälkeen kuin rukoilla ja odottaa sohvalla. Että sieltä Jumala tulee ja ojentaa haavoitetun käteensä, tulee talon katosta läpi ja sitten tulee sanoa, että tulee seuraa minua. Tätä odotin. Odotin ja odotin. Kunnes jossain vaiheessa ymmärsin, että pitäisi jotain tehdä. Seurakunnassa oli paljon palvelustehtäviä, mitkä huusi tyhjyyttä. Ja huomasin, että sit kun lähdin sieltä sohvaperunasta ojentautumaan työhön ja vaivaan, niin yhtäkkiä sainkin kokea, että se seurakunnassa palveliminen, Jumalan valtakunnassa palveliminen, ei se vienyt voimia, vaan päinvastoin. Se antoi voimaa lisää. Ja uskon, että tässä oli yksi salaisuus, että olin valmis niistä omista pyynnöistä ja haluista huolimatta kieltämään itseni ja ottaa askelia Jumalan valtakunnan työssä, palvelemaan Herraa. Paavali sanoi vielä Galatalaiskirjeen 6.14, mutta pois se minusta, että minä kerskaisin muusta kuin Herramme Jeesuksen Krististä, jonka kautta maailma ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Jos olet tänään semmoisessa tilanteessa, että tiedät, että ei ole mennyt ihan niin kuin Strömsössä nämä hommat. On tullut vähän niin kuin semmoista utua hengelliseen elämään. Ehkä valinnoissa ollaan tehty pikkasen semmoisia valintoja, jotka on vähän niin kuin sillä harmaalla alueella. Tänään on mahdollisuus tehdä parannusta. Jos Jumalan henki ottaa kiinni jostain synnistä ja tiedät, että tämä on asia, joka on niin kuin Jumalan työn esteenä sun elämässä, niin tänään kannattaa laittaa asiat Herran kanssa. Ja toisaalta jos tiedät, että sä oot ollut pelkästään semmoinen Jeesuksen asiakas, sä oot käynyt vähän niin kuin Herran edessä, vähän niin kuin Coca-Cola-automaatilla, lyömässä vähän niin kuin polettia luukkuja, painamassa nappia ja oot odottanut, että pitää jotain siunauksia tulla.
ja sä tiedät, että se on ollut vaan tämmöistä asiakashakuista yhteyttä Herran kanssa, niin tänään kannattaa oikeasti tehdä sydämen päätös, että Herra, mä haluan, että mä en ole enää asiakas, vaan musta tulee ihan oikeasti susta. Ja voi luvata, että sillä tieltä ei mitään puutu, ei edes ongelmia. Ohjeita ristin kantamiseen tähän loppuun. Ensimmäinen on se, että ole valmis lähtemään ja tekemään sen, minkä Herra sinulle kehottaa. Toinen asia on se, että ole valmis kuuliaisuuteen elämässäsi Jumalan sanaan. Muista, että sun tunne ei kerro, onko joku asia totta, vaan Jumalan sana määrittää sen asian. Kolmas asia on se, että ole valmis kärsimään häpeää Jeesuksen tähden. Ja neljäs, ole valmis kuolemaan itsellesi. Ja viimeinen, ja se on viides, ole valmis rukoilemaan sydämestäsi vilpittömästi. Jumala, tapahtukoon sinun tahtosi. Taivaallinen Isä, me kiitetään, että ollaan saatu hetki kiitetään Jeesus sovintoverestä, joka tänäänkin on voimassa. Herra, kaikesta siitä armosta, joka ilmestyy meille Golgatan keskimmäisen ristiin. Herra, me kiitetään siitä, että sä annoit meille esikuvan. Sä alistuit Isän tahtoon ja olit valmis käymään tuon tien Golgatan ristiin. Ja sä kutsut sun omiasi tänään sinua seuraamaan. Herra, tekemään arjessa valintoja, jotka heijastaa Jumalan tahtoa, ja kiitän taivaan Isä tänään siitä, että me saadaan olla Jumalan valtakunnan kansalaisia. Mutta Herra, haluan myöskin pyytää sitä, että Pyhä Henki saisi meille päivittää ja myöskin hetkittää ja ajoittain muistuttaa siitä, että me ollaan tämän valtakunnan edustajia. Ja siellä, missä me elämme todeksi sinun yhteydessä, niin siellä me edustetaan myöskin tätä valtakuntaa. Aseta meidän suullemme vartijat työelämän keskellä, että me voitaisiin olla siellä puhumassa siunaavia sanoja, rohkaisevia sanoja. Auta taivaallinen Isä, että siellä työpaikankin keskellä ja koulumaailman keskellä meidän elämä voisi heijastaa taivaallinen Isä sun hyvyyttä. Kiitos, että me saadaan rukoilla tänään, että jos täällä on ystäviä paikalla, jotka on vaan sellaisia Jeesuksen asiakkaita, jotka etsii nyt jotain siunauksia, apua aina määrättyihin tilanteisiin. Mutta kuitenkaan ei ole ollut aikaisemmin minkäänlaista halua alistaa koko elämänsä Jeesuksen herruuden alle. Niin rukoilen taivaallinen Isä, että Pyhä Henki ottaisi tänään kiinni ihmisiä. Pyhä Henki paljastaisi ihmissydämille, että tänään on aika laittaa asiat kuntoon Jumalan kanssa.